Täältä tulee maanon norsu. Tum, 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 tum. Minä olen Maano ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me ollaan täällä Miniplexissä avaamassa nää kuukautta. Sen sijaan 8 päivää myöhässä mun tiedä, mutta mä tavallaan vähän unohin ja en ollut siinä kotona. Ja... joo. Nyt mä avataan nää sessit ja mulla on paljon asioita, mistä mun pitää puhua. Eli aloitetaan vaikka sillä, että mä itse asiassa tuun Tubeconiin. Mä oon sanonut, että mä en tuu Tubeconiin, mutta pari päivää sitten huviksi ostin liput Tubeconiin, että mä tuun sinne, mä oon siellä lauantaina. En vielä tiedä miten. Ei mulla ole mitään niitä kriittisiä. Mä vaan pyörin, mä menen tapaan Kimiä ja Mikkistä ja näitä. Ja toinen asia on myös se, että mä oon Motimaan ylläpidossa. Eli mä oon ylläpitäjä siellä. Niin mulla on mennyt siihen paljon aikaa, kun Röpönenkin halusi mennä sen Skyblogin loppuun kauhean nopee. Pääsee striimaan sinne. Niin mä menin siihen 2 yötä, että mä menin nukkuvaisessa ja aamu 6:00. Siellä ei voi muuten kuvaa. Ja ei näistä ei tule yhtään mitään. Ja sitten facecam juttu. Mä nyt selitän sen. Mulla ei ole siksi tullut facecamia, koska meillä oli vieraita. Ja ne nukkui mun huoneessa, koska ei ollut oikein tilaa. Ja sitten tää mun setup siirrettiin toiseen huoneeseen. Ja sitten täällä mä en oikein vitti laittaa facecamia selviin. Tää ei ole kunnolla, mä en ole laittanut tätä setupia. Ja mä en ole nyt jaksanut laittaa tätä, ja ne tulee vielä muutamaksi päiväksi meille. Niin mä en sen takia ole jaksanut laittaa sitä. Niin sitten mä laitan tän, kun koulut alkaa. Tän setupin taas sinne kuntoon, niin tulee taas facecam-videoita. Ja mitä tää tekee? Miksi se menee? Ja sitten kun koulut alkaa, mä ajattelin, että mä voisin tehdä jonain viikolla, että miten saa sen stream-viikon. Niin kun mä viikolla en julkaise yhtään videoita. Mä vaan striimaan niin joka päivä. Sitä ei tule yhtään mitään hyvää. Niin. Kertaa, mikä on teidän mielipide siihen. Jos mä en ole varma mainitsinko, mutta sen Motimaan takia ei ole nyt tullut niin aktiivisesti videoita. Tää on kiusi prossu, koska editointikin on vaikeeta. Tällä kun se lakaa se ohjelma. Nyt pitää valita hyvin chest, mitä me halutaan ottaa. Otetaan ainakin toi. Okei. Sitten mikä chest? Toi. Sitten. Mikä sä haluat, että mä avaan? Otetaan toi. Sitten on se vattan. Ei tuu mitään. Niin. Tää ei ollut kauhean pitkä video, mutta ainakin viimeistään koulun mennessä mä tuun taas julkaiseen aktiivisesti videoita ja editoimaakin paremmin, koska mä en ole nyt ehtinyt, kun mä oon ollut suunnilleen viikko jossain reissussa, siis muutaman päivän kotona, ja mun on siinä pitänyt tehdä koko viikon videot. Ja mä en ole oikein pystynyt editoimaan. Mut joo. Kai me pelaan Motimaa. Ja sitten mä haluan vielä kysyä, että pitäisikö mun aloittaa sieltä Motimaasta joku sarja? Ihan vaikka mä oon suunnitellut, mä aloittaisin Skyblogista tai Prisonista, kun se aukeaa. Voisin ehkä Prisonista, kun sinne tulee kaikkea siistiä. Se ei ole mikään ihan tavallinen Prisoni. Mut joo. Nähdään ensi videossa.